Voi hitto. Taisi selviä syy, minkä takia sä oot käyttäytynyt viime aikoina niin oudosti. Itse asiassa... Älä yritä valehdella mulle enää. No anteeksi, kun valehtelin sulle silloin. Mut tää ei nyt yhtään oo sitä, miltä näyttää. Ihan kiva satsi. Sä taidat tosissaan olla koukus näihin, kun pidät tällaista määrää mukana. Vai oot sä alkanut diilaa näitä? No ei todellakaan ole. Sitä paitsi en mä oo missään koukussa, mä oon kokeillut joku pari kertaa. Ihan sama. Mut tää touhu loppuu nyt. Hei, mihin sä viet niitä? Jiri, oikeesti anna ne takaisin. Jos et sä halua mua apua helpolla, niin sit mun on pakko ottaa sua väkisin. Jiri, ihan oikeesti. Mä lupaan, että mä en ikinä koske niihin. Miten sä voit olla niin tyhmä, että sä vedät tällaista paskaa? Näyt sä nää Disan-huumeet on tappanut ties kuin monta ihmistä. Joo, mut mä oon halunnut pitää vaan hauskaa. No niin haluun minäkin. Mut en mä siihen huumeet tarvii. Normaali ihminen ottaa pari bisseä tai siideriä ja se riittää. No joo, niin minäkin aion kuule jatkos tehdä. Ai sen jälkeen, kun sä oot vetänyt nää? No ei, kun mä palautan ne, kun ei ne edes ole mun. Oikeesti? Kenen sitten? Sitä vähän minäkin. No ei, kun yksi tyyppi oli mun... Älä selitä! Mä en usko yhtään sun juttuja. Eikä jos aikaisemminkaan pitänyt. Mutta pidä huolen, että sä pysyt eros näistä. Joku päivä se vielä kiität mua.